Nauhafinaalin voittaja maa astelee nyt tuonne alueelle keilojen ja vanteiden kera, eli Espanja tulee vuoroon ja heillä tuollainen espanjalaistyyppinen ohjelma musiikkeineen luvassa. Sinä. Hauska pyöritys kahden keilan välissä. Yhtä keilaa pyöritettiin ja sieltä heitettiin ilmaan. Hienosti sopii tämä naisellinen espanjalaistyylinen musiikki näille kokeneille voimistelijoille. Siinä näitä hauskoja välineiden yhdistäviä yhteistyöliikkeitä. Kyllä tarkkaa hyvää työtä tekee espanjalaisvoimistelijat tässä finaalissa tänään. Näin saa Espanja tämän hienon ohjelmansa loppuun ja kyllä tämä on kova suoritus heitä, kun ajatellaan, että ensimmäistä kertaa todellakin tällä kaudella joukkue esittää näitä kisaohjelmia. Siinä on kuitenkin aina oma jännityksensä, kun ollaan uudella ohjelmalla ja uusi kausi alkaa, niin nuo ensi esitykset tuovat aina omat jännitysmomenttiensa, mutta Espanja suoriutui kyllä upeasti niin tuosta nauhaohjelmasta kuin nyt nähdystä Vanne Keila-ohjelmasta. Hauskoja myös tähän musiikkiin hyvin sopivia koreografisia temppuja tuolla ohjelman aikana nähtiin. Tällä hetkellä ykkössijalla on Ukraina. Heidän pistemääränsä on 17.500. Ja Espanja menee ykköseksi. 17.550 on heidän pistemääränsä.